Terve! Juomatestissä täällä on sosasola, sitruuna, serosukari. Sokeriton. No. Kokeillaanhan sitä. Kyllä siellä vähän sitruuna niin tuoksahtaa. No, kokeillaan maku. Joo. Makeutusaineet siellä taas. Tekee jotenkin semmoisen kalavon tuonne suuhun ja kitalakeen. Jotenkin tämmönen, vaikka on juoma märkää, niin tuntuu kuivalta. Tässä kyllä hirviästi toi sitruuna tuolta maistuu. On kyllä aikamoinen pettymys tämä sosasola. Joo. Ei tälle voi antaako. 1,5/5. Ei ansaitse yhtään sen enempää. Noin. Lokahan ihmisiksi. Se on morjes.